Erkkovis, Veikkausliiga alkaa nyt vihdosta viime Ilveksenkin osalta ja ensimmäinen vastustaja on vieraissa AC Oulu. Onko lähtökohta se, että teillä oli oikeastaan hyvä, että sarja avaus siirtyi, että saitte tämän hurjasti vaihtuneen joukkueen viritettyä siihen viimeiseen kuntoon? No totta kai jokainen pelaaja ja valmentajat haluaisi pelata mahdollisimman nopeasti, että onhan tämä pre-season on ollut tosi pitkä. Ja sitä matsia on odotettu, kun nousevaa kuuta, mutta saattoi olla pieni apu meille, että saatiin enemmän aikaa valmistautumiseen. Että Naatan Skytän lähtö oli meille pelillisesti todella iso menetys ja sen takia jouduttu vähän muokkaan systeemiä ja miettiä vähän pelaajien roolituksia eri tavalla. Että kyllä se on niin kuin auttanut siihen ja sitten taas kun on ollut tämä pitkä pre-season, niin myönnän ihan suoraan, että pelaajat on ollut jossain vaiheessa aika puhki. Väsyneitä, ei ole enää palautunut samalla lailla ja peliesitykset on ollut välillä kehnoja osittain senkin vuoksi, mutta on kuitenkin pystytty pitämään kovaa työkuormaa ja luotetaan, että se kestävyysominaisuudet on hyvällä tasolla ja nyt on sitten harjoittelua hieman kevennetty ja terävöitetty ja mun mielestä se näkyy tosi hyvin meidän pelaamisessa tällä hetkellä. Niin ainakin nämä pari viimeistä harjoitusottelua on näyttänyt siltä, että joukkue on ollut ihan erilaisella ilmeellä, mitä ehkä siinä oli vähän aikaisemmin. Joo, jos vaikka vertaa kahta Marjahan peliä, niin ne oli aivan erilaiset. Ensimmäinen matsi olisi voinut päättyä vaikka kuinka paljon. Oltiin tosi hitaita pallottomana ja pallollisena, mutta nyt oli aivan eri meininki. Ja semmoinen joukkueen kurialaisuus ja virheettömyys oli oikeastaan aika nautittavaa katsoa. Nyt kun vastassa on AC Oulu, joka lähtökohtaisesti saattaa kenties olla ehkä altavastaajan roolissa, niin näetkö, että on ikään kuin helpompi aloittaa sellaista joukkuetta vastaan ja kenties jopa vieraissa, vaikka tosin yleisöä nyt ei saa vielä peleihin ottaakaan? No totta kai matkustaminen pohjoiseen, että meillä on sieltä paljon kokemuksia, on hyviä ja huonoja. Että kyseisellä kentällä käytiin häviämässä Kemillekin mun debyyttikaudella. Se ei kauhean hyviä muistoja anna, mutta Oulu on mun mielestä vähän erilainen nousijajoukkue. Siellä on selkeä pelillinen identiteetti ja he nauttii pallollisesta pelaamisesta ja me on tiedostettu selkeitä syöttöketjuja pelaajien välillä ja me lähdetään niitä tavallaan estämään. Et siellä pitää olla aggressiivinen, mutta samalla pitää olla kurialainen, että äkkiä joutuu juoksemaan paljon pallon perässä. Et sitä mä korostan pelaajillekin tänään videopalvelissa, että Oulu on tosi hyvä pallollinen joukkue. Kuinka tämä nyt suhteellisen nuori joukkue pystyy ikään kuin omaksumaan nämä pelitavat aina vastustajan mukaan? Tuottaako se kuinka paljon vaikeuksia? No joillekin se tuottaa enemmän. Jotkut oppii saman tien, mutta kyllä meillä tietyt peruslainalaisuudet on siinä pelissä koko ajan ja niitä pelaajat koittaa noudattaa. Et meidän valmentajien tehtävä on sitten antaa niille muutamia vinkkejä, mihin me isketään, mihin me halutaan ohjata palloa. Et se voi vaihdella vähän pelikohtaisesti, mutta ainakin tähän asti niin pelaajat oppii hyvin. Et totta kai videomateriaali, videoiden katsominen on hyvä työkalu ja siitä sitten jatketaan kentällä. Mitä sellaisia pelillisiä asioita saattaa olla, mihin maanantain ottelu saattaa jopa ratketa? Kyllä se on se virheettömyys. Et kukaan ei halua tehdä virheitä tietyillä aloilla kentästä. Et meillä pitää olla selkeä game plan, mihin me laitetaan palloa ja mitä me puolustetaan. Et kukaan ei varmasti halua olla kauden debyyttimatsissa se, joka tekee sen virheen. Et meidän pitää saada sellainen ehjä 90 minuuttia, niin me voidaan menestyä. Miten vaikuttaa se, että Oulussa ilmeisesti pelataan luonnon nurmella ja toukokuun alkuun puhutaan Pohjois-Suomesta, niin kenttä varmastikaan ei ole ihan tip-top kunnossa? No ei varmasti ja siihen pitää asennoitua oikealla tavalla ja sehän on tavallaan Suomessa hassua, että pelataan talvet ja kevät hyvillä tekonurmilla ja peli on aika laadukasta ja sitten kun alkaa ne oikea peli, niin sitten se voi ollakin vähän heikompi kuntoista kenttää, mutta me saadaan yksi harjoitus Ratinassa, jossa on varmasti kenttä kunnossa ja matkalla harjoitellaan Seinäjoella, mutta se on taas tekonurmea. Pikkutuntuma ruohon saadaan. Pitää olla tarpeeksi nöyrä kohtaamaan olosuhteet. Ja se on kuitenkin sama molemmille. Mä uskon, että se kenttämiehet tekee parhaansa ja niin mekin tehdään. Osaatko yhtään vielä, tai osaat, mutta haluatko yhtään paljastaa, millaisella pelisysteemillä Ilves sinne lähtee? Kyllä me halutaan olla energisiä, aktiivisia ja aggressiivisia. Semmoisella turhalla hieromisella kauden avauskerroksella ei tee yhtään mitään. Et me on nyt sitä tästä treenattu ja meillä on paljon juoksuvoimaisia pelaajia. Me saadaan niitä lisää kentälle vaihtojen kautta ja sitä me tullaan tekemään. Onko niin, että tuollainen taktiikka sopii nimenomaan tämmöiselle nuorelle joukkueelle, joka ei välttämättä kärsivälliseen pallotteluun pystyisikään? Joo, ja sitten semmoisessa pitkissä pallohallintaketjuissa, niin meillä on tullut virheitä. Et siinä
tavallaan, että me liikutetaan palloa ihan hyvin, mutta sitten taas me avataan muotoamme liikaa ja me ollaan ollut tosi niin kuin heikkoja negatiivisissa tilanteen vaihdoissa, että niitä me koitetaan minimoida. Selvä, kiitoksia. Jarkko Visse, tsemppiä otteluun. Kiitos paljon.